Petteri, teet päätyöksesi myynnin konsultointia ja valmennusta. Kyllä. Nyt olet kuitenkin järjestämässä uutta kilpailua nimeltä Suomen paras myyntiorganisaatio. Se on aivan totta. Siis Suomen paras myyntiorganisaatio kilpailun tavoitteena on tietysti paitsi löytää Suomen paras myyntiorganisaatio, tuoda työkaluja ja välineitä niin kuin myynnin kehittämiseen, erityisesti suomalaisille yrityksille. Okei. Mutta Suomessahan on jo useampia kilpailijoita, joissa etsitään Suomen parasta myyjää. Miksi me tarvitaan vielä yhtä uutta kilpailua? Toi on ihan totta. Me ei nyt olla etsimässä Suomen parasta myyjää, vaan me olemme etsimässä nimenomaan Suomen parasta myyntiorganisaatiota. Ja kun mä sanon näin, niin mä tarkoitan sillä sitä, että organisaatio luonnollisesti muodostuu ihmisistä, myynnin johtamisesta, johtamisjärjestelmistä, erilaisista tukevista teknologioista, prosesseista, prosessin kuvaamisista. Ja tästä kautta sitten tulee niin koko se organisaation kyvykkyys. Ja tätä me ollaan tässä nimenomaan hakemassa. No, miksi yritysten sitten kannattaa osallistua tähän kilpailuun? No se on äärettömän hyvä kysymys. Ja ensimmäinen asia on tietysti semmoinen toisiaan kirittävä toiminto, että millä tavalla me pystymme toinen toistamme auttamaan suomalaisen myynnin kehittämisessä ylipäätään niin kuin vientifirmojen näkökulmasta. Sitten toinen asia on lisätä ohjaamisen välineitä ja mittareita, miten mä voin myyntitoiminnassa en niinkään ehkä katsoa peräpeiliin tai peruutuspeiliin, että mitä on tapahtunut historiassa, vaan enemmänkin sitä, että millä tavalla mä voin ohjata liiketoimintoa niin kuin tulevaisuudessa. Mitä mittareita siihen tarvitaan. Ja tietysti kolmas asia on tämmöinen niin kuin vertailutiedon kerääminen sekä kansainvälisistä tutkimuksista että sitten itse tämän koko kilpailun aikana, että millä tavalla, tämä liittyy vähän tuon ensimmäiseen kysymykseen, että millä tavalla me voidaan toinen toisemme auttaa tässä. Petteri, kerropa vielä, miten tähän kilpailuun voi osallistua? No niin, se on helppoa. Meillä on web-sivut, mikä on www.suomenparasmyyntiorganisaatio.fi. Sieltä löytyy paljon sitten vastauksia. Kiitoksia. Kiitos.